Jihaa, pitkän kaavan mukaan siinä niin. Kaupunkiradiolla on kelloja 10. Marika ja Anu on studiossa ja meillä on saapunut myös tänne kolmas pyörä. Mepe, ootas hetkinen, ennen kuin sanot mitään, niin mä haluan lukea kuvaustekstin itsestäsi, joka on Ylen naurun tasapaino-ohjelman esittelysivuilta. Ja tämä menee näin, että kun yhdistetään Eddie Murphyn karisma ja Boratin kulmakarvat, saadaan Mebe, Suomeen lapsena muuttanut kurdi, sulava herrasmies, joka sanoo suoraan, mitä ajattelee. Tiivistää oivalluksensa ja omakohtaiset kokemuksensa nerokkaiksi one-linereiksi, joiden punchlineit purevat kuin piripäiset ahmat. Tervetuloa, Mebe. Kiitos, mä ansaitsen tämän. Oli niin hieno teksti, niin mun oli pakko aloittaa se tällä. Noi. Mä veikkaan kyllä, että kellekään ei ole hyvä mieli, jos piripäinen ahma puree, mutta sinä ilmeisesti olet ihan ihmisiä ilahduttanut. Kyllä, jos sä kävisit joskus mun keikalla, sä et kysyis tota. Mutta sä oot aina keskittynyt ittees, Marika. Joo, mä tiedän. Tai siis, nyt vähän vaivaannuttaa tällainen. Ehkä tämän jälkeen nyt me tullaan sinun keikalle ja sitten myös tervetuloa. Kaikki muutkin. Ja hei, kiitos kun kutsut mut viime hetkellä. Et kiva tietää, että mä pääsen tänne vain, jos sä oot epätoivoinen, että on arvostettu olo. Ei nyt sentään. Meillä oli vaan vaikeaa löytää sun puhelinnumeroa. Okei, hyvä. Mut hei, sä oot siis stand-up-koomikko, mutta myös näyttelijä. Näköjään. Eikö nämä kaksi asiaa kuitenkin aika lähellä toisiaan? Mistä sä tunnet? Kun stand-upiin perehtyy ekaa kertaa sille, ei vitsi, miten hyviä juttuja, mutta sitten kun on huono stand-up, mie en sano, että sä oot huono, mutta siis joku huono, niin sitten on silleen, että se on niinku tavallaan, että onhan siinä tavallaan jotain samaa. Onko siinä sun mielestä mitään samaa? No näyttelijänä sä pääset toistamaan ne repliikit ja kaikki uudestaan ja uudestaan kamera edessä ja sulla ei ole mitään hätää, sulla on kokonainen tiimi sun tukena, mutta stand-up-koomikona sä oot siinä ihan yksin yleisön edessä ja kaikki on valmiina arvostelemaan sua. Totta. Ja sä oot kirjoittanut itse juttus. Niin, mutta sitten mä myös varastan, mutta niin, ei mutta puhuta siitä enemmän. Näyttelijänä niin ei saa paljon omia repliikkejä heittää. Se pitää sitten sanoa, mitä sinne on kirjoitettu. Aivan, että näyttelijällä ei ole niin paljon vaikutusvalta oikeastaan. Sä oot siinä käsikirjoittajan orjana siinä. No mut hei, sä oot kuitenkin tehnyt jo ihan monia vuosia stand-upia. Mitä siellä alun perin keksit tämän sun juttu? No mä tutustuin stand-upiin ihan teini-ikäisenä. Mä seurasin paljon Conan O'Brienia. En tiedä, onko tuttu nimi. Joo, Late Night with Conan O'Brien. Niin, aina sen ohjelman lopussa oli jo silloin tällöin koomikoita. Ja mä näin sen ensimmäisen kerran, mä näin stand-up ensimmäisen kerran sitä kautta. Mä ajattelin, hei, toi helvetin hieno, toi siisti. Saks täällä muuten kiroilla? Okay, meni jo, anna palaa. Meni jo. No, niin sitä kautta mä näin stand-upin. Mä olin, hei, toi hieno, aivan uskomatonta ja joskus täytyy kokeilla. Joo. Mitä se lähit tekemään sitä? Missä sun ensimmäinen keikka oli? Tai? Ensimmäinen keikka oli On The Rocksissa täällä ihan Helsingissä, Kaisaniemessä. Se on aika iso paikka aloittaa. Joo, se oli siisti, se oli upea juttu. Mä otin yhteyttä Ali Jahangriin, mun kaveri. Mä otin hänen yhteyttä ja sit ennen kuin mä otin hänen yhteyttä, mä treenasin noin 2 kuukautta ensimmäistä keikkaa varten. Treenasin kamera edessä ja peili edessä ja harjoittelin ja kirjoitin vitsejä. Ja se on varmaan ollut aika pelottavaa. Olihan se. Sitten mä olin niin idiootti, että mä kutsuin mun kaveritkin paikalle ja, ja mä kuvasin mun keikkaan ja mä luulin, että mä oon joku tärkeä tyyppi. Mutta se meni ihan hyvin ja se oli hauskaa. Se tuntui todella hyvältä. Mutta nykyään, kun oot tehnyt jo enemmän keikkaa, niin mitä se kavereiden läsnäolo siellä yleisössä tuo? Onko se hyvä vai huono? Ne ei ole enää siellä. Okei, hei, niitä ei enää kiinnosta. Sille, hei, me otin sun tukena alussa ja nyt pitäisi pärjätä yksin. Voi ei. Me ollaan kuultu nämä jutut, nyt joku muu saa kuunnella ne juttuja. Apupyörät on otettu irti. Niin. Mutta siis niin, ajattelisi ainakin itse, että se toisi vaan lisäjännitystä ehkä. Niin, jos sulla on jotain itsekunnioitusta, niin joo, kyllä. Hienoa. Osallistut myös pari vuotta sitten Ylen naurun tasapainosarjaan, missä stand-up-koomikot kilpailevat toisiaan vastaan. Kilpailevat? No tavallaan, ja sieltähän tippuu yksitellen pois. En mä tiedä, mun mielestä stand-upissa ei voi oikein kilpailla, se on niinku huumori. Jos mä kerron jonkun vitsin, sun mielessä saattaa olla maailman hauskin vitsi, mutta Anun mielessä saattaa olla ihan surkea vitsi. Sepä juuri. Niinhän se menee. Niin, ei mun mielestä siinä voi kilpailla. Mä vaan menin siihen mukaan, koska mun mielestä se on mielenkiintoinen haaste, että pystyykö ne niin lyhyessä ajassa keksimään uusia vitsejä. Siinähän oli se haaste, että viikossa pitää keksiä 5 minuuttia uutta matskua tietystä aiheesta.
Mutta ylipäätään niin kuin tosi TV-ohjelma stand-up-koomikoille kuulostaa aika levottomalta. Oliko se sitä vai oliko se oli todella jännittävää, että huhhuh, että siinä niin kuin paljastui itselleen, mihin pystyy painen alla. Et kun on paineet ja kun on deadline, niin se pistää sut töihin. Susta tulee ihan, niin kuin, ensin saa Toyota Yaris, mutta sitten kun sä saat sen paineen, niin susta tulee Ferrari. Ihan uskomatonta. Tuliko susta Ferrari? Joo, kaikki koomikot, ne teki todella hyvää työtä ja se oli todella jännittävää ja opittiin paljon siitä. Miten te, niin kuin, jos sä oot tollaisessa tilanteessa paineen alla ja tuntuu, että ei lähe, niin mistä sä lähdet hakemaan sitä inspiraatiota siihen hauskoihin juttuun? Onko se just, että sä katsot jotain niin kuin videoita netistä? Ja... Siihen aiheeseen pitää vaan tutustua. Kyllä se lähtee. Se pitää vaan tehdä. Se on se juttu. Niin. Onko sulla jotain lempiaiheita, mistä niin kuin on aina helppo keksiä, ja sitten taas jotakin semmoista, mistä niin kuin, tuliko siellä vaikka semmoista, että ei, tämä on tylsä aihe, ei tästä saa mitään, vai onko se aihe kuin aihe, niin jes, tästä tehdään? Joo, mulla tuli yksi aihe, kun ne antoi sen meille. Mulla se oli todella vaikea aihe. Mun mielestä se oli hyvin suppea. Ja mä olin sille, ei. Se oli tämä lyhytkasvuiset jakso. Se oli noissa lyhytkasvuisia. Herranjestas. Me tutustuttiin heihin ja ne oli hyvin ystävällisiä. Ne kutsui meidät sinne, että hei, tässä on meidän elämä ja tervetuloa tekemään meistä stand-upia. Sille hyvässä mielessä tietenkin. Mutta se oli mun mielestä todella vaikea aihe, koska kaikki jutut melkein liittyy siihen, että ne on lyhyitä ja me ei olla. Se on niin suppea se aihe. Niin, ja sitten onko kaikilla lyhytkasvuisilla kuitenkaan huumoria riittää? Tai tavallaan, no, musta kuulostaa kauhean roskelta, jos mä olisin itse lyhyt kasvunut, niin olisinko mie pystynyt tollaiseen jotenkin ajatuskin siitä vai? Hei, ne kutsui meidät, joten ne niin, sai, mitä niin. Ne tilasi. Mutta hei, mulle tuli tästä semmoinen juttu lennosta mieleen, että mun kaveri oli aikoinaan kaupan kassalla töissä, ja sitten siellä tuli lyhyt kasvuinen nainen aika humalassa sen kassalle, ja hänellä oli vaan, niin kuin, hänellä ei ollut mitään ostettavaa, hänellä oli pelkkä pullokuitti, ja hän sitten yritti tehdä vähän niin kuin etuileet, koska hänellä on vaan se, ja sitä mun kaveri sanoi jotain, niin kuin, että ei kesken voi tulla, sitten se vaan, ai keskenkasvuset ei saa tulla, jahas, mitä se rasismi on, tämä on. En minä. Hyvä tietää, että mamut ei ole ainoa, joka käyttää tota. Me ei olla yksin tuossa. Ai pullokuitti. Niin. Kaveri vaihtoi sen jälkeen työpaikkaa, hänellä tuli täytä. Niin. Hei, puhutaan stand-upista kohta lisää ja näyttelemisestäkin ylipäätään. Yhtenä iltana viiniä jos joisi ja toisena iltana... Jotain muuta. Joo, musta tuntuu, että tänään olisi semmoinen siiderilta. Kaupunkiradiolla kello 12:10. Meillä on täällä vieraana Mebe. Brä. Mä en tiedä, miksi mä teen noin. En mä ole räppäri. Se et voinut sille mitään. Niin. Se vaan tuli. Niin. Me puhutaan täällä Meben stand-up-urasta, mikä on himmeessä nousussa. Mulla on aika monta uraa itse asiassa. Niin. Se julkisesti kerrot näistä asioista, joten voin sivuta myös, että oot yksi pizzerian omistajista, sen lisäksi näyttelet ja sitten on nämä stand-up-keikat. Joo, kyllä. Meidän perheellä on tämä pizzaveljet. Pizzaveljet.fi, 15% alennusta kaikista verkotilauksista. Niin. Koodilla kaupunkiradio, niin. Saisiko jotain? Kyllä, miksei. Ja mä näyttelen tuossa uudessa päivässä. Joo. Mä oon onnekas tyyppi, mä saan tehdä vähän kaikkea. Miten sä ehdit tehdä kaikkea? Sellaista se on, kun sulla on 50 serkkua, niin voi tuurata sua joka päivä. Voisiko joku sun serkkus tuurata sinun uudessa päivässä, jos sulla onko ketään semmoista niin melkein kaksoisserkkua, niin. Että näyttää samalta? Se voisi, mutta sillä ei mun karismaa, joten se on, totta. Se on iso ongelma. Joo, sitä ei voi niinku matkia. Niin. Oi vitsi. Mut hei, miten sä päädyit uuteen päivään näyttelee? No se on itse asiassa aika tylsä tarina. Et mä vaan lähetin hakemuksen. Se oli hyvin suomalainen tapa saada rooli. Se ei ollut mitenkään silleen, että mä en kävellyt kuvauspaikan ohi ja ohjaaja ei huutanut, pysähtykää kaikki, tossa jätkässä on jo sitä jotain, otetaan toi. Ei ollut silleen. Mua ei haettu kotoa helikopterilla tai limusiinilla. Mä matkustin sinne Tampereelle. Ihan, niin, mä matkustin sinne ihan onnibussilla. Mut eikö se junalla. Tampereella kuvataan uusi päivä, sä asut Helsingissä kuitenkin. Niin. Joudutko suhaamaan miten usein sinne? Joo, kyllä pari kertaa viikossa menen sinne junalla ja se on mukavaa. Kun se on ajallaan se juna. Minkälainen tunnelma siellä uuden päivän kuvauksissa on? Siis se on mulle ollut hieno kokemus. Mä oon oppinut paljon. Se on mulle ensimmäinen iso debyttirooli näyttelijänä. Ja mä oon oppinut heiltä paljon. Ne näyttelijät aivan mahtavia. Koko tiimi, ne osaa, ne tietää mitä ne tekee. Ajattelitko alun perin, että sä haluaisit näyttelijäksi tavallaan
sitten tuli tuon stand-upia, kerkesi tehdä kuitenkin aika pitkään ennen kuin uusi päivä tuli kuvioihin, niin oliko semmoinen ihan niin kuin näyttelijä myös sulla haaveissa? Joo, kyllä mä oon aina unelmoinut viihdealasta, mä oon aina tykännyt viihdyn. Mun mielestä mä kuulun viihdealalle, mä tykkään siitä. Se on mulle hyvin lähellä sydäntä. Mutta tuosta sun hahmosta, Asad Sorani. Niin se on kyllä sen verran, se on niin pirteä se jätkä. Mikä? Se on niin iloinen ja pirteä aina. Mä tiedän, ootko sä kattonut, et sä varmaan. Ei se, joo, sitä... Se on hyvin synkkä tyyppi, sille ei mene kovin hyvin. Mä en hengaisi senkaan. Se, et lähtisi kaljalle. Se, siis hän tuli niinku, Suomeen maahanmuuttajana, niin, eiks niin? Kyllä. Ja nythän on sitten vähän semmoisessa huonossa maineessa ehkä täällä. Niin, et sille ei mene kovin hyvin ja se yrittää jäädä Suomeen. Ja perus pakolaistarina. Ja tämä tuli aika tällaisen, niin kuin, kun pakolaisista puhuttiin, just, tai siis kun oli just nämä mylläkät ja mellakat, ja se on ollut paljon uutisissa, niin sitten se tuli samaan aikaan myös Uudessa päivässä. Oliko se tarkoituksellista, että tämä aihe otetaan? Mitkä mylläkät ja mellakat? Tai siis meinaan, niin kuin, kun nämä jaksot alkoi pyöriä tuossa viime syksynä, niin, eikös niin? Joo. Tai siis meinaan, niin kuin, että nämä Asad Sorani hahmot, niin, tai nämä jaksot alkoi pyöriä. No tietysti jo aikaisemmin oli ollut jo tullut paljon uusia pakolaisia Suomeen, niin se tavallaan osu siihen niin, niin, myös. No niin siis onhan se ajankohtainen aihe. Mm. Et enempää en osaa sanoa. Niin. Mun mielestä se on ajankohtainen, että ei ihme, että sellaiseenkin sarjaan niin, niin, totta kai käsikirjoittajat on hereillä. Että... Niin. Mut miltä se tuntuu sit esittää vähän semmoista rosvoa? Hän on vissiin havitellut joku mummelin rahojakin siellä nyt ja näin. Tai, ei, no, se saattaa olla väärinkäsitys, mutta niin, mitä vähän seurannut, niin häntä epäillään. Niin, häntä epäillään ja hän on aina vähän niin kuin, häntä epäillään aina ekana ja hän vaan yrittää pärjätä. Hän on tämmöinen kiltti kuitenkin sieluntaa niin, ehkä, oikeasti. Ehkä ei. Jos se olisi musta kiinni, se olisi 100% täys pahis. Mun mielestä se on hauska niin näytellä sellaista tyyppiä. Ehkä gangsterirooleja niin seuraavaksi. Vähän niin kuin Die Hard 3:ssa se tyyppi. Ehkä me ollaan Anukaan vähän sitä. Se pääpahis. Me ei olla katsottu. Ai niin se pääpahis. Niin. Joo. Mutta hei, miten se tuosta niin pahiksen roolista muuten? Tuleeko sinun lyömään kadulla käsilaukulla? Et sinä oot se, kuitenkin oot tehnyt sen, vienyt sen mummon rahat ja mitä? Niin. Epäileekö ihmiset sinua? Siis ne on hyvin ystävällisiä sen sarjan katsoja. Ne on todella ihani. Niin ystävällisiä. Tulee hyvää palautetta ja tulee joskus moikkaamaan kadulla ja... Et hyvää meininki on ollut todella lämmin vastaanotto. Saatko ottaa paljon yhteiskuvia ihmisten kanssa? Ne voi tulla, jos ne on niin epätoivoisia, mikä siinä. Jos niillä on niin tylsä elämä. Jos niillä on niin tylsä some, niin kaipaa vähän lisää sisältöä. Jos ne haluaa ottaa kuvan C-listan julkiksen kanssa. No mutta hei, miten sua pääsee näkemään, jos haluaa tulla sun stand-up-keikalle? Onko sulla tulossa lähiaikoina? No hyvä, kun kysyit, Anu. Mulla on tulossa oma keikka, jonka mä tuotan Kulttuurikeskus Kaisassa 24. toukokuuta. Okay. Se on keskiviikko, eli ennen helatorstaita, just sopivasti. Niin tervetuloa, mä oon siellä ja sen nimi on Naurun tasapainon koomikot Mebe ja Pietari Vihula. Pietari Vihula on myös mukana, hän on mun kaveri ja hauska koomikko. Hän teki todella hyvää työtä Naurun tasapainossa 3. kaudella. Tervetuloa nyt sinne. Liput myynnissä. Mutta mitä kaikkea aloit suunnittelemaan tätä tapahtumaa ihan niinku from the scratch? From the scratch, niin kyllä ihan itse tuotan se myös. Joo. Mitä kaikkea, sulla on nyt periaatteessa tuottajankin homma tässä vielä 4. Me olemme tässä luetellut kaikkia sun ammatteja ja kaikkia töitä, mitä se teet. Sä et tiedäkään kaikkea, hei. Herranjestas, haluatko me tietää kaikesta? Niin. kyllä mulla on myös kokemusta tapahtumatuottaja, niin se on jännittävää. Mä haluan tehdä sitäkin. Se on helppoa. Mutta miten pitkään tämä minua kiinnostaa nyt, miten pitkään niinku ylipäätään pakko myöntää, nyt sä kato, sä oot puhua minut puolellesi, koska minä en oikeastaan ikinä käynyt katsoa tarkoituksellisesti stand-upia. Joo. Ja minä en oikeastaan tiedä, miten pitkään se kestää. Mä ajattelin, kun teillä on semmoinen niinku iso tapahtuma, niin miten pitkän setin saa kahdesta miehestä? Onko se niin kuin, että on välillä Mebe ja sitten välillä... Joo, eli se esityslista menee näin, eli mä oon vähän niin kuin illan isäntä siellä. Niin mä tuun sinne lavalle ja esiinnyn noin 20 minuuttia. Ja sitten mä kutsun Leo Viking Holmströmin lavalle. Hän on myös esiintymässä siellä. Leo voitti vuoden uusi kyky-palkinnon.
pari vuotta sitten, aivan mahtava tyyppi, todella hauska ja omaperäinen, niin hän sitten esiintyi noin 15 minuuttia, sitten pidetään 10 minuutin tauko, sitten mä tuun taas lavalle vähän esiintyy noin 5 minuuttia, sitten mä kutsun Pietari Vihula lavalle esiintyy, niin hän esiintyy noin 25 minuuttia. Okei, no niin, no siinähän sellainen on viitettä kerrakseen. Joo. Mm. Ja sulle Marikka kyllä mainostan, että jos oot kattonut telkkarista stand-upia ja se yhtään naurattaa, niin me ihmeessä joskus katsoa paikan päälle, koska kyllä se livenä aina kaikkein parhaiten toimii. Aivan, aivan. Se on just live-esitystä. Se on parasta livenä. Joo, että kyllä siinä jotain häviää siinä, kun se telkkarista tulee ja katsot, että et ole itse siellä paikan päällä. Niin kyllä niin. Se suosittelen. Mutta me pelkään, jos minusta tehdään pilaa. Pitäisikö mennä takariviin? Takariviin kannattaa mennä. Eturivi ei missään tapauksessa kannata mennä. Se joutuu silmätikuksi. Eikä kannata mennä myöhässä, ei niin kuin millään tavalla kannata erottua. Niin. Niin. Mä oon tällainen vakavamielinen hahmo, niin ei, mulla ei kestä huumori. No se myös riippuu koomikosta, jotkut tykkää jutella yleisölle ja jotkut ei. Mä en yleensä keskitty yleisöön, mä vaan tykitän. Oot sä koskaan kokeillut sitä? Onko sulla hyviä huonoja kokemuksia semmoisesta? Ai yleisön, niin. Joo, crowdwork, sen niin. Termi on crowdwork. Joo, kyllä mun impro on vuosien varrella kehittynyt paljon parempaan suuntaan. Että kyllä mä joskus juttelen yleisölle, mutta harvemmin. Yleensä se menee silleen, että ne heittää jotain siihen väliin. Ja sitten mä niinku puhun sille vähän ja sitten mä jatkan settiin. Mm. Mikä on paras neuvo, minkä oot saanut stand-upissa? Mahdollisesti joltain alan kurulta. No et joskus kun ei keksi juttu, niin pitää vaan olla kärsivällinen, niin kyllä keksii uusia juttuja sitten. Se on yksi hyvä. Ja sitten yhdessä vaiheessa mulla oli tapana, kun mä olin just aloittelemassa, niin mulla oli tapana vähän niin kuin suuttuu, kun joku keskeytti mut. Mä otin sen liian vakavasti. Mä olin silleen, se oli niin vaikea mulle muutenkin, kun se pilaa sun rytmin, kato. Hmm. Sulla on tietty rytmi, kun sä esiinnyt. Ja sit, kun joku keskeyttää, niin se pilaa sen rytmin. Ja sitten sä oot silleen, ja sit, kun sä oot kokematon, sä oot silleen, voi mitä sä nyt siinä keskeyttelet? Ja mä vähän niin kuin suutuin vaan silleen, mä olin liian aggressiivinen. Mut sitten mä opin, se tuli kokemuksen kautta ja Jukka Lindström, noin viikon uutisten juontaja, sanoi, että kun joku heittää jotain, niin toistat sen vaan, mitä se sanoi, että kaikki kuulee ja sitten siellä samaan aikaan saat aikaa niin miettiä hyvää vastausta sille. Niin, ja sitten vaan hymyilet ja naurat, niin otat rennosti ja sitten boom. Hei, haluatko näyttää, miten tämä käytännössä toimii? Me voitaisiin tehdä testiin, että miten hyvin sä oot oppinut. Haluaisitko kertoa jonkun lasten sadun, josta me keskeytetään sinua? Lasten satu. Joo, se jonkun satu ihan vaan mikä tuu. Sä nyt yllätit mut yhtäkkiä ilman. Tää on just tää, että pitää heittää kylmään veteen. Eikö sun pitäisi olla tottunut siihen sitten tuolla lavalla näin yllättäviin niin, tilanteisiin? Yleisön edessä. Ei, mut kerro oikeesti niinku. Kaksi juontajaa on tuskin yleisö. No lähteekö tarinaa? En mä usko, ei. Tähän aikaan aamusta. Mut sitten kun mainitsit tuossa Jukka Lindströmin, onko sulla jotain suosikkeja? Tai no toki on, mutta jotain sellaisia ehkä vähän tuntemattomempia nimiä, mitä kannattaisi tsekkaa? Leo Viking Holmström ja Fatih Ahmed, nämä on hyviä tyypejä. Bahar Tokat, oikeasti Suomessa on todella hyviä koomikoita, mutta harvemmin niitä näkee mediassa. Että käykää tutustumassa niillä klubeilla. Aivan mahtavia koomikoita. Ja sä oot ihan omassa luokassaan, kun tää on siis niin kuin itseäsi kuvailisi sanoilla Suomen hauskin kurdi. Joo, se on vaan tyhmä läppä. Ei, mutta se on hauska. Se on hauska tavallaan, että siitä pelkää tuoda tuota sun niin kuin taustaa. Niin. Mun mielestä vähän niin kuin mediassakin keskittyy vähän liikaa tuohon mun taustaan. Että yleensä kun joku TV-ohjelma ottaa yhteyttä, niin se rooli on just sitä, että hei, haluatko olla taas se helvetin mamu? mä oon silleen, hei oikeesti, mulla on kokemus esiintyjänä, mä oon tehnyt stand-upi noin 5 vuotta. Mä osaan kirjoittaa vitsejä ja sketsejä, mä oon käynyt elokuvakurssia vaikka mitä. Mä voin tehdä muutakin kuin olla se kliseinen mamu siinä, että antakaa nyt jotain muuta. mikä sun unelmarooli olisi? No, jaa, toli hyvä. Ruotsalainen, syntyperäinen ruotsalainen. Ei, siis kultainen. Se vähän niin kuin tehdä sellaista komediaa, kun haluaa tehdä. Mebe show. Sellainen. Sketsejä, stand-upia ja. Mutta sinä mainitsit tuossa äsken, että tämä Ali Jankari. Jahanguri. Juu huonosti äänän hänen sukunimensä. Mä oon iloinen, että sä et ole saanut sen sukunimen. Se tarkoittaa sitä, että se ei ole vielä megastar. Siitä sait Ali. Mutta on kiva, kun sulla on sekä että sun taiteellinen pelkästään Mebe, sun etunimeä. Se riittää. Niin, että sitten kukaan ei voi sit änkyttää senkaan, että niin. Se nyt äänetti esillä, että olisi vaikea sukunimi, mutta itse en osaa edelleenkään Marko Bjurströmin sukunimeä ääntää. Mutta pointtini oli se, että Alihan nyt juontaa tätä Treffaa mun vanhemmat -vihdeohjelmaa. Ajaa, mä en tiedäkään. Joo. Niin miten sitten,
Mä en seuraa sitä, kun mulla onkin omaakin elämäni. Joo, sun oma elämä, niin. Mutta voisitko kuvitella sun omassa elämässäsi joskus juontavassa TV-sarjaa tai tällaista? No jos mä... Niin. Joo. Mut siis unelmatilannehan olisi just tollainen komediashow, jonka voisi tehdä kollegoiden kanssa, jossa mä aion kyllä yrittää saada sellaisen. Viimeksi kun mun kollegat sai oman ohjelman, niin Suomi sai noin viikon uutiset. Hitti-ohjelma. Se on aivan mahtava. Ai niin, hei, sä siis nyt siinäkin. Mä oon esiintynyt siinä pari kertaa, mutta sen jälkeen, mulla ei ollut sen jälkeen mitään tekemistä ohjelman kanssa. Okay. En halua varastaa kunniaa niiltä tyypeiltä. No niin. Mutta nyt kun pizzeriastakin oli puhetta, niin voiko siellä ehkä kenties järjestää jotain stand-up-iltamia? Mä mietin sitä, mä ajattelin sitä, mutta ei, se on sen verran pieni paikka, että ei siitä tule mitään. Mutta sä heität kuitenkin ihan hauskaa läppää tuossa niinku sun Facebook-sivulla. Käykää katsomassa kaikki. Nimi oli stand-up-komikko Mebe. Kyllä. Eiks niin? Niin sieltä me katsoin näitä videoita, mitä sä oot sinne pistänyt. Siellä on esimerkiksi tästä oven avaamisesta vääränlaisessa varustuksessa, kun pizzaa tuodaan kotiin. Niin, toi on yksi juttu, että hei suomalaiset miehet, mulla on pakko valittaa tästä aiheesta, että kun te tilaatte pizza, niin älkää tulko ovelle vain bokserit päällä, hyvänen aika. Et mä en halua nähdä teidän reikäisiä boksereita. Et ostakaa bokserit ja housut ja tulkaa sitten ovelle. Mutta ilman paitaa saa tulla. Ei mielellään. Onko se sitten, että sinun häiritsee, että sulla karkaa katse sinne alas? No siis kelaa, kun sä oot just töissä ja sitten joku mies tulee sanoa, hei, kiitos boksereissa, olisiko se kiva? Tai en mä tiedä, te ootte naisia. Mä tiedän. Töissä. No, että vapaa-ajalla kattoo sitten mieluummin niin. Niitä. Onko naiset... Tämä oli hyvä. Ei työaika. Onko naiset sitten asiallisesti pukeutuneita vai tuleeko hekin naiset sitten yöpaita sillä? Naiset joo. Yksi kyllä näytti vähän liikaa. Aha, ei siitä sen enempää tässä. Elikkä sä saat ihan näistä niin kuin myös pizzerian näistä hommista, niin saat niin kuin imettyä näitä juttuja sitten, mitkä viet lavalle. Joo, meillä on me just niin kuin pizza kyllä pizzeria auttaa. Esimerkiksi mä just keksin uuden pizzan kuntavaalien kunniaksi. Sen pizzan nimi on Persun vaalilupaus. Okei. Okay. Joo, menussa lukee, että siinä on kinkkua, salamia, pekonia ja sipulia. Mutta sitten kun se tuodaan sulle, niin siinä on vain sipulia. Okei, okay, onko estomattikastiketta? Niin, se on Persun vaalilupaus se. Mitä Pitäisikö sä odotit? Laittaa pelkkää jotain niinku ketsuppia tomaattikastikkeen niin. Sijasta tai jotain. Okei. Okay. Meiltä saa sitä. Hienoa, toivottavasti se ei maksa liikaa. Niin, sä oot täällä vähän kiukkuisia asiakkaita. Saanko mä tehdä biisitoivotuksia? No, aina saa toivoa. Se on eri asia, voidaanko me toteuttaa se. Minä lähden Pohjois-Karjalaan, se on hyvä biisi. Levi and the Leavings. Oliko tässä joku tällainen viittaus, että molemmat haastattelijat ovat Pohjois-Karjalasta? Ai, en mä oikeasti edes tiennyt, ei, se vaan tuli mielessä biisi. Joka Joo. kerta farkut verkkarihousuun. Kyllä. Melkein jo junaa pitää pistää. Melkein kyllä pitää vaihtaa sille. Joensuun junnaa. Jes, meillä on tosissaan stand-up-koomikko, /näyttelijä, /ravintolayrittäjä, /tapahtumatuottaja Mebe. Sä muistit kaikki iso vieraana. Pulssa. Vieläkö oli jotain, älä nyt enää työllisty tai etten muista kaikkia. Hei, kerro joku sun semmonen... Mokailu ihan varmasti on sattunut, jotta tai sille, että yleisö ei lämpee tai joku semmoinen, niin että stand-up-komikon pahin painajainen, niin. Onko tällaista? Lavakuolema. No joo. Se nimi on, se on se termi, mitä me käytetään. Onko ammuttu lavalle? Lavakuolema on sitä, se on pahempi kuin se. Se on se, että sä vaan kerrot niitä juttuja ja kaikki on sille ihan hiljaa, että mikä tätä jätkää vaivaa. Eli kerran kävi niin, että mun pahin lavakuolema oli se, kun mä olin, oliko mä Kankaan päällä vai missä oli? Alin kanssa keikalla. Ali tilasi multa keikan ja menti sinne. Ja sit ennen kuin mä menin lavalle, niin mä söin ison hampurilaisen, megahampurilaisen. Ja sitten mä söin suklaapatukan, tai siis suklaalevystä puolet. Ja sitten mä join todella paljon Pepsi Maxia. Ja sitten kun mä menin lavalle, mä olin ihan pihalla. Mä olin silleen, mä en pystynyt enää keskittyä, mua alkoi nukuttaa. Ja mikä, mä en saanut yhtäkään naurua. Siis mä tein totaalisen lavakuolema. Se oli aivan hirveet. Miten tommosista tilanteesta selviää? Tulemalla pois lavalta. Oikeesti, teit se sillä tavalla? Joo, mä vaan luovutin, mutta sille etätoimi. Mutta johtuiko se siitä, että sulla oli niinku itelläs huono energiataso vai syytätkö sä yleisö? Et kummassa oli vikaa? Oliko vaan yleisö semmoinen, että ne ei vaan lämmennyt? Se oli mun oma vika. Mä olin ihan pihalla. Mä olin silleen, hei, energiataso, kuten sanoit. Elikkä mitä tästä opimme? Ei kunnon liikaa syömistä ennen lavalle keikkaa. Joo.
Jos sä haluat joskus, että mä epäonnistun, niin anna mulla paljon ruokaa ennen kuin mä menen lavalle. Niin se on niin kuin mun kryptonite. Mut miten sä nyt sitten valmistaudut? Tietää nyt, ettei ainakaan syö liikaa, mutta onko jotain muita sellaisia juttuja, että haluatko olla yksin? No kannattaa vaan harjoitella paljon. Ja jos sä haluat ekstra energiaa, niin juo yksi batteri. Se auttaa mua todella paljon. Sen jälkeen mä oon niin oravaa siellä. Mitäs sitten, kun se on tavallaan niin kuin äänityöläisen hommaa, niin kuin mekin ollaan radios, onko sulla niin kuin vinkkejä meille tavallaan semmoisen niin kuin äänen käyttöön tai sen huoltoon? Oletko joutunut miettimään tällaisia asioita paljon? No esimerkiksi, kun mä oon itse lavalla, mulla ei ole niin monotoninen ääni. Mä tykkään tehdä sitä, mä vaihdan äänitasoja koko ajan. Se auttaa esityksessä paljon. Mä näen monet koomikot tekee sen ison virheen, ne on siellä lavalla näin koko ajan, että no minä olen tässä näin, nyt minä puhun, mun elämä on tällainen. Ja samanlainen äänenpaino, niin. Joo, voi vitsi, minä kanssa tiedän tuon, toi on semmoinen. Niin se on meidän suomalaisten vähän ongelma, että me puhutaan tosi monotonisesti. Mä en sanonut tota, sä sanoit sen, Anu. Kyllä. Hei, kiitos Mepe vierailusta. Kiitos tosi paljon. Onnea menennystä, high five. Kiitoksia paljon. Kiitos. Samuli Putro ja matkamuistot. Ei tullut Pohjois-Karjalaan, mutta matkamuistoja.